Tää kanava on palasia arjestamme ja mun nimi on Riikka. Tänään on 28. päivä elokuuta ja tää on jakso 136. Mukava kun oot tullut ja toivottavasti jätät jotakin merkkiä siitä, että oot kattonut tän videon. Mä oon siis Riikka ja mä opiskelen kätilöksi. Tällä viikolla alkoi taas koulu ja nyt alkoi 3. vuosi. Opinnothan kestää 4,5 vuotta. Eli suunnilleen puolessa välissä tässä laita olleen. Mä oon äiti, mulla on 5 lasta, joista vanahi on nyt aloittanut eskarin. Sitten on päiväkoissa 4- ja 3-vuotiaat ja sitten on tuo 1,5-vuotiaan ikäinen. Ja sitten vielä tämä nuorimmainen 5 kuukauden ikäinen tyttö, kun lukee mun kanssa koulussa. Aina kun mulla on vapaa-aikaa, niin mä neulon tai virkkaan ja sitten tällä kanavalla mä esittelen näitä mun käsityöasioita. Instassa ja Ravelyssa on nimellä Palasia arjestamme. Mä linkkaan ne tähän alle, niin pääsette sieltäkin kautta kattoo mua. Huippua kun tulit kattoo ja tervetuloa. Mulla on tällä kertaa yksi valmistyö ja sitten on yksi keskeeräinen. Ja sitten on vähän sieltä neulonvaasasta kuulumisia. Mutta voitaisiin aloittaa tällä mun valmiilla työllä, josta mä kuvasin tuossa pikkupätkiä. Tuo meidän tytön päällä oli tämä villapaita, jonka mä oon nyt saanut valmiiksi. Ja tässä oli lankana tämmönen Rauma Karn, Finul Karn. Ja tää on niinku 100% norjalaista villaa. Ja 175 metriä on tuossa 50 grammassa. Ja mä oon tehnyt näistä semmoset lapaset itselle ja tätä oli sitten jäänyt näissä 3 värissä. Eli valkoinen, punainen ja sininen, niin yhteensä semmoinen 100 grammaa. Ja mä sitten ajattelin, että mä teen näistä tommosen villapajan jollekin meidän lapsille. Ja tässä tuli tuolle tytölle, että pojille mahtuu ne edelliset ja sitten tämä 3-vuotias, niin sille oli pieni. Se mikä silloin on ollut viime talvella, niin se menee tuolle seuraavalle sitten. Tässä on resoreissa 2,5 mm puikot ja tässä siljessä on 3,5 mm. Tämän pääntien silimukkamäärät otin semmoisesta ilmaisesta ohjeesta kuin Flux. Ja se oli se ohuempi versio siitä ohjeesta. Ja sitten muuten tekin ihan niin kuin omasta päästä tätä. Että en katsellut sen tarkemmin ohjetta. Täällä takana on tehnyt noita lyhennettyjä kerroksia, eli takkataan vähän korkeammalla. Sitten on tehnyt nämä rakkaan lisäykset, joka toinen kerros. Ja niitä jatkoin niin kauan, että tämä oli suunnilleen kainaloihin asti. Ja nämä silmukat on jaotellut silleen, että 1/3 on etukappaleessa, 1/3 on täällä takana. Ja 1/3 on jaettuna hiijoihin, eli yhdessä hiassa on 1/6 näistä silmukoista. Ja sitten täällä on erotellut hiat. Ja jatkanut ihan vaan suoraan niin kauan, että on ollut sopivan mittaiset melkein. Ja täällä sitten vähän kaventelin niitä silmukoita, tuli tämmönen pussittava tää hia. Ja sitten on joustinta. Ja on päätellyt sille, että sinne tulee se langankierto. Mä voin katsoa, löytäisinkö mä jonkun ohjevideo siitä, niin linkkaan senkin tuohon alle. Ja eka tein nämä hiat tähän, että niistä tuli ainakin tarpeeksi pitkät. Ja sitten tekin tämän helman niin pitkäksi kuin lankaa riitti. Tuo on ihan vähän semmoinen lyhkänen malli, mutta tuolla tytöllä on semmoiset korkeat villahousut, niin tämä passaa kyllä niiden villahousujen kanssa tosi hyvin mun mielestä. Ja tähän meni lankaa ihan ne kaikki. Jäi semmoinen ihan pikku pätkä tuota sinistäkään enää. Sitten lopussa, eli tämä painaa 100 grammaa. Tämä oli kiva kyllä tehdä. Tämä lanka on semmoista aika karhia, mutta kun mä kastelin sitä tuolla villanpesu aineveessä ja sitten laitoin sen kuivumaan tasolle, niin tämä ei ole enää mitenkään niin kutittava. Ja tämä pääntie on tässä sen verran iso, että se ei niin kuin kutita sitä kaulaltakaan. En meinannut saada edes tätä kuvaamista varten tuolta tytöltä tätä päältä, kun se tykkäsi tästä niin paljon. Mutta sen villapajan on nyt tehnyt valmiiksi. Ja jonkun verran on edistänyt näitä adikesukkia. Näistä mä oon kertonutkin edellisissä jaksoissa enemmän.
Että en nyt ala sen enempää kertoa. Näissä oli tää arvetta lankana ja tää on maksullinen ohje ja löytyy Ravelrystä. Ja nyt on saanut tehtyä nuo kiilakavennukset tuossa kantapäin jälkeen ja nyt pitäisi alkaa tekemään vaan sitä siliä. Mä tosiaan nykyisin on tehnyt niitä semmosia salaisia projekteja, joista mä en sen enempää voi vielä kertoa, niin ne on mennyt kaiken tän eelle. Ja sitten näitä muita töitä on edistänyt sen, mitä oon ehtinyt. Tällä kertaa on kesken vaan nää sukat, mutta katsotaanpa sitten, kun viikon päästä tulee seuraava jakso, että mitähän sitten olisi kesken. Sitten vielä haluaisin vähän kertoa tuosta Neulovaasasta, jossa olin viime viikon loppuna. Eli se oli lauantaina ja se oli Vaasassa ja siellä oli langanmyyjiä ja sitten siellä sai neuluakin. Tosi ihana, kun tulitte juttelemaan siellä. Sain taas muutamalle Insta-nimimerkille kasvot ja nyt tiedänkin, että ketä siellä on katsomassa näitä mun videoita. Oli tosi mukava päivä. Aika meni aika äkkiä ja mä olin sen viikonlopun kahden siskon kanssa mökillä, niin mun piti sitten rientää siskojen luokki, että meillä oli vähän muitakin suunnitelmia vielä sille samalle päivälle. Mutta mukavasti siellä kului aika ja tosi paljon näki entisiä ja sitten uusiakin tuttuja. Toivon, että pääsisin taas seuraavalla kerralla sinne, että jospa saatais jotenkin järjestyyn. Sitten siellä oli langanmyyjiä ja mä oon siinä langanostolakossa, niin mä sitten kiertelin ja kattelin siellä vaan. Mutta sitten neulennettikahvila Pirjo-Liisa, jolta onkin tilannut arvontapalkintoja ja muita, niin halusi antaa mulle lankoja. Ja ensin tässä olisi tämmöistä lankaa. Eli peike, valkoinen, sininen ja tommonen viheriä. Ja tää on tämmöstä Super Vos Villa. 75 on villa ja 25 on polyamidia. 50 grammasa on 125 metriä. Ja täällä lukee, että valmistuttaja Markus Company Pietarsaari. Ja valmistettu Italiassa. Eli tämmöiset värit sain tätä lankaa. Ja sitten nämä seuraavat mä sain itse valita värit. Ja näissä sitten toistuu tuo sama sinisten sävy. Eli tämmönen. Tämä on tämmöstä lankaa kuin Sheepies. En tiedä yhtä miten lausutaan, mutta Metropolis. Ja tää on siis 75 on tota merinoa ja 25 on nailonia. Ja sitten tuolta näkyy tuo, eli 50 grammaa on tuo 200 metriä. Ja tätäkin on siis 4 eri väristä. Tää on niin pehmeä, että en vielä tiedä mikä tässä tulee. Mutta mä näkkin tästä sen villapesusiskot huivin ja se oli kyllä ihan tosi ihanan pehmeä. Voi olla, että näistä silti tulee noille lapsille jotain paitaa tai muuta jossain vaiheessa. Ja sitten vielä sain tämmösen yhden tosi ihanan tuttavuuden, eli tämmönen kuin Concept by Katia. Ja tää on tämmönen kasvuul. Ja tässä on 70 villaa, 25 on polyamidia ja 5 on tota kasmeria. Ja tää on 100 grammaa, on 410 metriä. Ja tää värihan on ihan upea. Tämä tykkää tämmöisistä vihreistä eri sävyistä. Mä oon kerran neulonut tätä kasmir-sukkalankaa ja se oli aivan ihanan pehmeä. Niin uskon, että tämäkin on ihan mahtava. Iso kiitos näistä ihanista langoista. Ja mä oonkin vähän vitsailu, että eihän mun tarvitse itse ostaa lankaa, kun mä saan sitä niin paljon. Mä ihmettelen aina, että mistä löytyy näin ihania ihmisiä, jotka haluaa tälleen antaa lankaa ja
muutenkin tämä Neule-yhteisö on niin mahtava, että miten tämmöisiä ihmisiä on olemassa, mutta näköjään niitä on. Ja mä aina koitan sitten itsekin ilahuttaa muita, kun muakin ilahutetaan. Ja ilahuttakaapa teki, joka osallistui siihen syysvaihtoon, niin muita ja kootkaa niitä paketteja ja lähetelkää niitä. Ja sitten kun postaatte niistä vaikka Instassa kuvia, niin käyttäkää hashtagia syysvaihto 2019, niin kaikki pääsee katselemaan niitä kuvia sitten sitäkin kautta. Mukava, kun sä olit siellä. Kiitos hirveän paljon ja oikein mukavaa syksyn alkua, tätä elokuun loppua ja syyskuun alkua. Me nähdään sitten suunnilleen viikon päästä taas uuden jakson parissa. Sinne asti, moikka!